was a Ford at 210 miles an hour. Let's wait for the next one. This is Le Mans. Päämiehen rooli. Silloin joskus, kun aloitettiin Tepon kanssa, niin minä ne tein ne kappaleet ja sanotukset, soitin kitaraa ja laulun. Silloin se musiikkikin oli aika lailla erilaista. Teppo soitti rumpuja ja mä tein kaikkia. Ne oli niin erilaisia biisejä kuin nykyään, että ei niissä paljon vaadittu. Ja sen aikainen basisti Vesa, se ei kans muuta tehnyt, kun sitä bassoa soittiin. Lähden siltä pohjalta, että Janilla on joku riffi ja sit se sanoi, että soitat tuohon hitaasti tai nopeasti ja usein, että se oli nopeasti ja sit vaan kaahattiin. Ja pääpannossa pelkästään rumpujen soittaminen, mutta kuitenkin kun biisejä tehdään ja tolleen noin, niin kyllä mä siinä on yritän parhaani mukaan olla täysin koko ajan mukana biisien rakentamisessa ja silleen. Tavallaan aluksi oli se, kun mä tulin bändiin, niin Janin biisehän ne oli oikeastaan kaikki, mitä meillä oli. Neljä. Jani vaan näytti mulle treeneissä, mistä kohtaa räpelletään mitenkin. Mutta sitten se tuli, kyllä mulle aika hyvin tuli valtaa siinä sillä tavalla, että sain omia ideoita läpi ja kaikki oli innoissaan, että ahaa, nyt tuli kitaristi bändiin. Mutta no sitten se oikeastaan koko ajan langennut mun päälle. Sitten yhdessä vaiheessa Jani jätti kokonaan pois, ettei se enää tehnyt riffiä. Me ei niit pysty kuitenkaan mitenkään omiin nimiin ottaa, koska me tehdään se niin tavallaan yhdessä ne kaikki. Et Teppo on aika kuningas kuitenkin siinä biisien rakenteen luomisessa, että mulla saattaa olla jopa joskus on tehnyt sen virhe, että on tehnyt valmiin biisin treeneihin ja sit Teppo tyrmää, että ei, sori, ei onnistu. Kalle on kanssa aika semmoinen kuningas kriitikko, että se ei kyllä pistää sit, kun on paskaa tulossa, niin kyllä Kalle korjaa asiaa aika äkkiä niin kuntoon, että se ei ole näin. Niin se bassosoiton lisäksi, niin mä myös osallistun jonkun verran tähän laulantaan niin kuin monitoriaarisen ohella, että tehdään yhdessä silleen, niin kuin, jos tulee mun laulua siihen lauluun, niin biisiin, niin siitä tulee sitten niin tehdä yhdessä silleen, vähän suunnitella sitä, että tähän näin, ja no, se sovitus tapahtuu yhdessä, ja sanoihin nyt osallistun ehkä omaani osuuteen niin verran. Että tosiaan mä haluaisin kokeilla tämmöstä tällaista Tapani kansatyylistä juttua tähän kohtaan. Ja
muutosta ehkä se, että sen uskaltaa sanoa niin kuin enemmän. Että toinen muuttuisi taas, että toteutuuko sen, se on toinen juttu taas. Mutta ehkä enemmän semmoista, niin kuin, kun itse kasvaa, niin kasvaa niin kuin niille miehille myös. Yhtä paljon valtaa jokaisella tyypillä. Esimerkiksi tuo yksi biisi on minun keuksestaan kokonaan muun tekemään. No pääasiassa tuo Olli tekee noin kaikki systeemit pääasiassa, mutta kyllä se niinku, aika paljon kaikki on siinä mun messissä. Joku ne riffi sieltä täältä voi olla meikäläisiä. En mä tiedä, onko se nyt muuttunut se, niitä vaan tulee joskus niitä biisejä. Onko se nyt muuttunut siitä 3 vuoden aikana? En tiedä, on kai. Mitä enemmän ollaan oltu oikeastaan kasassa, kyllä se niinku tehty, kaikki oikeastaan tietää mitä toinen oikeastaan haluaa tai silleen, aika hyvin meillä niinku sykkaa. Kyllä. Mitä tuohon nyt siellä sanot vielä? Ei mitään. Onhan jonkinnäköinen keulakuva väkisin. Siis laulahan yleensä muodostuu aina keulakuvaksi, kun siinä edessä pyörii. Mutta ei se rooli semmoinen, että on minä ja bändi missään mielessä. Jani asema on tavallaan muuttunut siinä mielessä, että se asuu nyt eri kaupungissa. Ja nykyään me tehdään kaikki biisit oikeastaan instrumentaaleina. Se Jani tulee mukaan ja sitten tekee laulut. Ja Janika on tietenkin ollut aina välillä semmoista ongelmallistakin, mutta en vaihtaisi sitä kyllä yhtään mihinkään pois. Et sen kanssa sit kun on hienoa, niin on niin älyttömän hienoa. Ja se saa kyllä silloin, se on aika sellainen kuningasideoitsija, että silloin maailman parhaat biisinimet taskussa ja maailman parhaat ideat. Ja yksi maailman parhaista laulua niin sitä, mikä tähän musiikkiin sopii. Et ei. I'm walking with my shoes. Sunglasses on, I wore. On semmoinen piirre, että se on vähän liian yliystävällinen. En tiedä, onko se sitten huono vai hyvä. No hyvä suurimmaksi osaksi, mutta jossain tilanteessa aina pitäisi olla kuitenkin vähän suoraviivaisempi, mutta oli ja sitten taas ei kykene siihen, tai en tiedä mikä on, mutta kuitenkin. Sitten taas Stranius on semmoinen hyvä kaveri. Mä oon melkein päivittäin tekemisissä ja tuolla aika pitkälle ollaan samantyyppisiä ihmisiä sillä samansuuntaiset ajatusmaailmaa aika pitkällä ja tolleen.
on tietysti aika paljon persoonallisia eroja, mutta Toni on semmoinen mies, että on mukava viettää hänen kanssaan aikaa joka paikassa. Erittäin lepposa ja mukava kaveri. Vähän semmoinen negatiivinen puoli on siinä, että kaveri on laiskimpia ihmisiä, mitä mä tiedän. Se on niin kuin välillä on vähän semmoinen juttu, että se pistää vähän ärsyttämään. Ei se mitään, se kuuluu siihen. Jo ulkonäöllisestikin ne ollaan aika erinäköisiä. En mä oikeastaan osaa kuvailla noita tyyppejä. Ne on semmoisia kuin ne on. Nämä kaverit taisi pyysi aikaisemminkin mua jo tuohon, mutta jostain kumman syystä mä en mennytkään. Niin, mä soitin myös toispäin, niin silloin vähän aikaa. Mutta sitten kävi yhdessä treenissä, että kyllä se heti huomasi. Näillä on hyvä meininki koko ajan. En ole katunut kertakaan, että vaihdu orkesteriin. Ei tule läpi. Angel, where you go with the gun in your hands? Royal lady. Kukohan mennään niin kuin enemmän sisälle ja sisälle päin ja siihen niin kuin juttuun päästään enemmän sisälle. Tai sitten voitte mennä niin kuin uloskin suuntaan, mutta lähinnä koska motivaatio riittää vielä, niin se on sellainen niin kuin juttu on sama. Jos me oltaisiin muututtu negatiivisen suuntaan, niin me varmaan oltaisiin näin niin kuin tehtäisi sitä kamaa. Mut kun se on mennyt periaatteessa positaan, kun kaikki niin kuin, kuitenkin kasvaa ja menee eteenpäin siinä omassa niin kuin, päässään, niin sitten kanssa mennään niin kuin tarkoittaa sitä, että mennään yhdessä. Täytyy ottaa toiset huomioon ja täytyy ottaa huomioon, että jos toi, niin, katsos, toi onkin, jos on tommoiset kengät tänään, niin ne pitää kanssa niin kuin. Aina oli, no siis juu, ei voi sanoa, että aina ollut hyvä ilmapiiri, ei todellakaan ollut ihan älyttömän huonot ilmapiirit välillä. Mutta... Tämä ei ole kuitenkaan niin tiivistä nykyään tämä bändityöskentely, että sitä pääsee välillä niin kuin rauhan, tai siis ei ole niin tiivistä aina yhdessä, että sitten kun on yhdessä, niin se ilmapiiri on aika hyvä. Tässä on kuitenkin niin erilaisia ihmisiä tässä bändissä, että jos nyt yhtäkkiä me kaikki satuttaisiin samaan paikkaan, ja ketä tunnettaisiin toisiamme, niin ei enää kuuntele vanhaa suomalaista iskelmää, eikä vanhaa suomalaista tangoa esimerkiksi. Tämä taas kuuntelee nykyään, ei nykyiskelmää tosiaankaan, vanha. Naps. Ja tervetuloa tänne Paraisten Aksoon. Täällä olemme taas kuvaamassa dokumenttia kyseisestä orkesterista. Ja tosiaan saavuimme pullakahville. Minä otin voipullan ja teen. Teppo otti viinerin. Jani taas päätyi kerran munkkiin ja Olli toisen viinerin. Tapasimme nuorison edustajia ja kahvilanpitäjiä. Nuorison edustajat nauroivat meille, koska olemme ilmeisesti liian vanhoja tämän grunge-sukupolven kasvatteja. Silloinkin tavallaan aika hienoa tällä jälkeenpäin, muutaman vuoden jälkeen, kun on joku valmis paketti CD kädessä ja sitten muistelee sitä, mitä on tälläkin, silloin kun tätä on tehty, niin mitä kaikki on sattunut sinä aikana. Se on ihan, saa hyvin pystyy niin negatiivisia fiiliksiä sekä positiivisia fiiliksiä eläytymään jälkeenkin päin. Se on, mä tykkään semmoista, mun mielestä se on ihan hienoa. Jani tarvitsee semmoisia pieniä vastoinkäymisiä, että se pystyy
olemaan ja sillä lailla toimimaan meidän kanssa ja tolleen, mutta erittäin, mä tunnen erittäin hyvin toimeen ja sillä lailla, että me ollaan tietysti kasvettu aika pitkälle eri suuntia noin, mutta. Toni olisi tässä aika sellainen hiljainen haahu, että niin se on ihan älyttömän hieno juttu, mutta se ei nosta niistä mitään meteliä. Ei niin kuin, että se vaan tavallaan, jos mäkin esimerkiksi näytän jotain riffejä ja tehdään biisejä, niin sitten se niin kuin, soittaa jotain ihan muuta. Ei se niin kuin, totta kai se ottaa se riffi selville ja kaikkea muuta, mutta sitten saattaa ruveta soittaa jotain ihan muuta ja sitten se vaan ilmoittaa pari treenit sen jälkeen, että niin kuin, onko sä huomannut, että mä soitan tämmöistä, että niin kuin, tämä on aika älyttömän hieno kuulosta täällä. Sitten, joo, mä huomannut, mutta se tavallaan tekee se. Se on semmoinen niin kuin ihan parhaita kitaristeja, mitä on tavannut. Hyvät huomenet sinne perheeseen. Tässä pestään kasvoja, jotta virkistytään tulevaa äänityspäivää varten. Tänään otamme nauhalle Samuli Majamäen Kosketin arsenaalin. Olen juuri herännyt vuoteestani. Näin mainiota unta. Siitä miten hampaat lähti irti ja juoksin pakkasessa. Samalla pojat juoksivat minun perässäni ja minä piiloudun heitä lumihankeen. Siinä vaiheessa heräsin. Minä olen Samuli Teho Majamäki Nakkilan Tattaran kylästä. Ja olen tullut tänne soittamaan Koskenin soittimia tuttavieni ja parhaiten ystävieni tulevalle äänitallenteelle. Niin kuin on tapana ollut. No pääasiassa soitan H.C. Andersen nimisessä humppayhtyeessä. Ja lisäksi teen erinäisiä produktioita. Henkilökohtaisesti en ole ollut mukana näiden biisien teossa varsinkaan tälle levylle, enkä edes harjoituksissa, vaan kuulen nämä kappaleet nyt ensimmäistä kertaa täällä. Edellisissä levyissä olen jonkun verran ollut ehkä mukana myös harjoituksissa, mutta ystävieni tapa tehdä musiikkia on jo käynyt niin tutuksi, että olemme katsoneet rutiinityöskentelyn tarpeettomaksi meidän osallamme. Tietysti tästä lähitulevaisuudet tulee mieleen nyt toi kesäinen Saksan reissu ja tolleen, niin se oli aika semmoinen mieleenpainuva kokemus kaikin puolin, vaikka sielläkin oli niin paljon semmoisia vastoinkäymisiä, että ne ei haitannut. Yeah.
Silloinhan mitä ei mua sen nyt haittaa, jos on pientä sekasortoja tolleen. Mutta sitten taas kun Kalle on semmoinen ihminen, että sillä ei ole niinku... Sillä on tavallaan asiat järjestyksessä, mutta ne on sillä huolellisesti epäjärjestyksessä. Ja tolleen noin. Ja aluksi se niinku ärsytti, kun Kalle saapuu esimerkiksi bussiin, kun lähdetään johonkin. Se on semmoinen 5 minuuttia, kun se on niinku kaauksen vallassa, että sä löydät enää omiin kamoiksi mistään. Mutta ei se nyt nykyään, se on vaan sitä, että sitä katsoo vieressä, kun se astuu bussiin sisään ja alkaa sekoittaa niitä paikkoja. Niin se on vaan, no niin, se on ihan siistiä tolleen noin. Totta kai tämä vaatii omistautumista ja semmoista, että haluaa nähdä tänne eteen sen verran vaivaa, että joutuu esimerkiksi karsimaan. Esimerkiksi jos saat monta viikonloppua keikoilla, niin kyllä se saattaa tulla semmoinen olla, että ei herää, että sehän tässä ehti muuta tekemään, että missä se on se normaali elämä. Että aina kun tulee perjantai, niin sitten asut siihen bussiin ja sitten lähdet menemään. Että totta kai siinä on se varjopuolikin olemassa. Joltain kannalta, mutta ei se mun mielestä, ei sitä pidä katsoa semmoisen varjona, että niinku tohon sun kuitenkin mahdollisuus mennä siihen bussiin, onhan se älyttömän hienoa, mutta joudut sä siitä antamaan tietenkin pois aikaa. Joskus on hankalampaa, joskus on helpompaa soveltaa opiskelut ja muu aika tähän, mutta kyllä niistä kuitenkin löytyy semmoinen balanssi. Ja mikä ettei välillä olisi kriisiäkin, en mä näe sitä niin pahana, että niinku, et välillä jää tentit väliin kuin studiossa, mutta no niin. Mä oon näin valinnut, niin kyllä mä tämän vastuunkin kannan tästä, niin kun, että ei se mua haittaa. Näin sitä sitten koulusta nyt tota. Heavy way, hyvän miehen. Sinne jäi kasvatus. Okei. Okay. Herman Rebelit tulee vähän. En laula enää. Ei voi sanoa sitä, että pettymyksiä paikassa tullut matkalla. Se on niin paljon itsestä kiinni, mitä haluaa. Mulle riittää tää. Saa soittaa hyvässä orkesterissa ja hyviä kappaleita. Nyt perustaa bändiä tulla kuuluisiksi. Totta kai semmoista aina ajattelee, että hitsi kun olisi jotain, ja sitten tapahtuisi jotain suurta. Ja se aina, totta kai varmaan silloin, kun me ollaan saatu ensimmäinen levytyssopimus, niin olet, jee, levy tekee, onhan se hienoa, mutta sen on jo unohtanut, mikä se fiilis silloin oli. Kaiken maailman mahdollisuuksia tarjottiin ja noin, sitten oli niin kuin, jee, totta kai, saatana. Silloin soittanut joku vuoden rumpuun, sä et osaa vielä soittaa kunnolla ja tällä, ja sitten tulee niin ympäri maailmaa kaiken maailman suitsutusta ja silleen, että jee, tänne vaan soittamaan ja kaikkea, ja vittu tehdään levy ja sun muuta. Tuollaiset noin, niin sitten oli, ooo, kova jätkä ja jee, tällainen. Sitten kun ne, tosiaan sit kun ollaan vielä niin antiaktiivisia koko ryhmä suurin piirtein, että nehän ne hajosi kaikki ne jutut valuu sormien välistä ihan täysin, niin sitä vähän kasvatti sillä ja sitten taas seuraavan levyn jälkeen, kun nämä tuli, Kalle ja Toni tuli orkesteri, niin oli taas semmoiset odotukset tolleen, ja sitten kun nekin valuu taas niin kuin ihan noin, niin sitten sitä osasi ottaa sillä lailla, alkoi kasvamaan jo tietysti muutenkin henkisesti ja tolleen, niin osasi ottaa asiat siltä, että ei tässä nyt ruveta mitään niin kuin maailmanvalloitus tekemään, että jos nyt joku tyyppi kirjoittaa jostain Saksasta ja kehuu jotain tai jostain perkeleen Babyloniksi, niin ei kuitenkaan enää ole semmoinen, että samalla se koskee niinku pettymyksiä, kun tulee pettymyksiä, niin sitten tota noin, mitä siitä sitten, että joo, meillä olisi nyt keikka tuolla, niin jaa, no niin tuskin siitä tulee kumminkaan mitään sillä, että jos se kuulostaa alusta lähtien jo semmoisen vähän kaukaa haetut jutulta, niin sitten joo, okei, no jos se tulee, niin hyvä on. Siitä se lähtee tekemään periaatteessa itselleen sitä musiikkia, ja tota noin, niin kuitenkin olisi tarpeeksi niin riittää sellaisia oman tyyppisiä ihmisiä, ketkä tykkää sit, mitä itsellekin tekee. Niistä niin sitä on tarpeeksi pieni ollakseen siinä ja tarpeeksi iso ollakseen myös siinä.
sille, että jotenkin itsenä selvyyden kuitenkin kokenut enemmän negatiivisena asiana kuin positiivisena. Että semmoinen niin kuin luontevuus on enemmän niin kuin se itsensä selvyyden korvaava sana. Kaikki on tullut niin kuin, kaikki on mennyt luontevasti. Sekä sen, jos sä oot odottanut jotain, niin se tosiaan niin kuin, että hetkinen, näinhän se tosiaan on mennyt ja tullut. Ja niin kuin, että enemmän se on se jutun filosofia kuin se, että se tulee niin kuin, no, konkreettisena niin kuin esimerkkinä se, että jos sä lähdet keikkamatkalle, niin enemmän se on se matka, tai yhtä paljon ainakin se matka, kuin se pelkkä keikka. Ja sitten sä saat olla noiden miesten kanssa samassa niin kuin autossa ja niin kuin kärsii siitä, että joskus haisee pahalle. Ja joskus se tosiaan se palaa tupakkaa aina. Ja se, niin pakko tottuu, mutta että niinku se on kuitenkin niin henkevä yhteen, että ei sitä mennä sitten niinku painota itsellekään ja odota mitään sellaisia niinku, että niinku saavutuksellisia, että nyt pitäisi päästä niinku Tanskan stadion keikalle ja Helsinkiin kaikkien mahdollisten suurien ja törhäiden lämpäreiksi. Olli voisi olla äitiä. Sitten mä voisin olla isä, sitten Jani olisi vaikka mun veli. Eipä kun joo, Jani voisi olla ihan hyvin, niin Ollin veli, eli sitten Kalle ja Toni voisi olla meidän, Toni voisi olla mun ja Ollin lapsi, ja sitten Kalle olisi Ollin lapsi jostain aikaisemmasta avioliitosta, ja sillä, että sit Jani toimisi Tonille enona ja Kallelle samat ja siinä enona ja tolleen. No, se voisi olla aika kaoottista se elämä saman katoalla. Todennäköisesti sitten se ei kovin kauan tulisi toimimaan. Sitten jos johonkin lomamatkalle mentäisiin, niin en mä tiedä, me päästäisiin sitten varmaan ikinä yhteen syymään. Semmoinen hyvä lomakohde, jos on joku suomalaisen turistien, megalomainen turistimekka, niin sinne voisi mennä. Niitä se on odotettu mitä, että Amerikan levyyhtiöt ja Amerikan kiertueet ja maailman keisariuus ja kaikki muut. Ei. Lankisesta? No, Lankinen on... Se on aika taikuri se on loppujen lopuksi. No periaatteessa sillä on semmoinen oma kiva suojansa, koska me ei muut tajuta tuosta järjestelmästä yhtään mitään, niin saattaa vääntää yhden maailman helpomman nappulaimen kuin wow! Mutta on niin... Ei, on se niin älytön suuri etu, että sä oot studiossa ja sulla on joku äänittämis, joka tietää, mistä on kysymys. Sitten se on niinku siinä se soundi, että ai tätä sä haet, no niin justiin. Sitten soitat vain, että ei ihan tämä, että se toinen, se niin se, ja sitten se on, ai tämä, ja sitten se on siinä. Lankinen nukkuu paljon. Se on silleen, että sinne aamulla ei paljon tehdä sit mitään, että se on se yötekemistä. Mutta se on ihan, mun mielestä niin viime studioreissu se oli hetki aika semmoinen shokki, että, niin kuin, että herra, kello on 3 ja hetkellä nukkuu vielä. Niin kuin, voi vittu, ja mulla on kaikki kitarakamat täällä valmiina, että pistä se mikki kiinni nyt. Että no niin, ei se nyt se tavallaan osaa suhtautua siihen. Siltä tavalla, ei, on se... No nyt en sano sitä, mutta sanon kuitenkin, että on se tavallaan 6. ksysmä tässä vaiheessa elämää, että niin se on keikoilla mukana ja se on täällä mukana ja se tietää, mikä tämä juttu ja se tulee meidän kanssa toimeen ja se uskaltaa meidän kanssa riidellä ja ei se ole mikään palvelusväki, vaan se on yksi ihan kova juttu tässä mukana. Kuuluuko? No siinä on niinku mun mielestä tosi hyvässä niinku tekstissä hyvissä suhteissa tämä itse niinku itse ironia ja sit plus vielä
kunnianhimoa. Ne on niinku sekoitettu hyvin yhteen. Mut ei tää, toisaalta tää ei oo niinku tippaakaan vakavaa touhu. Toisaalta tää on niinku helvetin vakavaa touhu. Pitää tehdä näin, pitää tehdä näin, pitää tehdä. Noilla on niinku ihan typeriä, tai siis typeriä, mut ihan uskomattomia niinku omia sääntöjä tässä bändissä, miten ne tekee musiikkia sillä lailla. Joku ulkopuolella tulee katsomaan, niin ei viittoo, että tää on niinku ihan täyttä sekasorta, mut niillä on niinku... Se menee aika typällä. Ja niinku se kuuleekin, että meidän jutus, niin... Toisaalta se on niinku ihan ihmeellistä, että se on hevin kanssa, hevin musiikin kanssa, raskan musiikin kanssa, tai jollain tämmösen kanssa, niinku rockin kanssa mitään tekemistä, mut toisaalta siellä tulee niinku... Nyt taas tosi turbona välistä yli. Tää on yksi tapa ja mun mielestä tää on helvetin hauska tapa sillä ja kaikki ainakin me ollaan tykätty tästä tavasta sinänsä. Ja tässä Olli Nurminen siirtynyt Fiivi niisti. Fiivi transistori on rahastu. Niin. Niin just, jos jaket olisi saanut varmaan ajan, sitä raniat olisi varmaan saanut aika hyvänkin Fiiviin kompon. 80 lukua. Edustaa tämäkin laite tässä. Siistii meininki. Kyllä, tätä on muun muassa. Vanha hetkäsi. Joo. Onkis putki. Ei tykästä jo putki. Meistä. Niin. Transistori oli tätä. Joo, tää on 80 luku. Niin justi. Käsiin on tehty kaikki paras musiikki, niin sen takia mekin siirtyy Fiivio Agistiniin. Joo. Joo, semmos sitten. Steinbergerin kitara saattaa olemaan kohtelun muotin. Täällä on kuvattu kitaran. Niin, just niin. Se on nyt sen, jos mä soitan sen, niin mä tästä kauta katsoisin. Ja sitten tehtävä myö runkaan. Niin, se on pieni. Niin, se on vaan, et ei mahdu kuin kiinan kieltä. Se on tosta poikki. Semmoisen soitetaan seuraavaksi. Kiertoja. Nyt keikka varmaan alkaa pukkaamaan levyjälkeen tossa noin punkalaitumeet Jätsämäel. Ravattu Antti Alas on yks siinä aulassa. Sitten on vissiin Kesoilissa muutamia keikkoja, jossa on Dikkien Kesoilissa on muuta, sitten on muutettu valmiissa. Se oli ihan siinä niin kuin moottorina vieressä. Niin. Heti kun mennään kiinni. Nousi sitä ammattikoulua. Yks aika hyvä keikka. Kyllä tästä niinku levyn jälkeen on tiedossa aika paljon semmoista niinku aktiviteettia, et ei niinku tarvii jäädä niinku kotiin esimerkiksi. Bändikään ollaan aika tyytyväisiä, ollaan päässyt tämmöiseen asemaan, että et pystytään niinku tekemään aika paljon keittää, kiertää. Nyt tässä niinku esimerkiksi ihan lähinnoulua. Joo. Se, että olisiko kiva saada, olisi todella mukavaa, että saisi suuremman suosittu Michael Jackson. Siis hän tietää rahaa ja en mä valehtele, mä tykkään rahasta ja sehän on supera mun mielestä. Jos tällä meiningillä, mitä nyt on, että ei ole mitään paineita musiikin tekemisen kanssa pahemmin ja että hommat menee tälleen itselleen ja itsekseen ihan rauhassa, ja, niin sehän olisi todella upeeta. Mä tykkään se terkkaista elämäntyylistä enkä. Ei tarvitse punnertaa täysillä jonkun rahan
tätä, mutta rahasta kuitenkin tykkää. Olisi kiva omata suuri suosio. No, tapahtuuko näin? Siihen mä en, ei varmasti tapahdu. Että niinku, että tota... Että tosiaan käyttää tollasta takkia. En mä kyllä käyttäisi tollasta takkia. Ja niinku, se kuuntelee tosiaan tollasia levyjä. Mutta että niinku, silti se on okei tyyppi. Silti se on niinku... Että juttu toimii. Silti se niinku... Voi vittu, se saattaa silti noin hyvin. Sen kanssa silti noin mukavaa jotain noin. Että ei sitä niinku, jos... Jos sen tapaa kutsua, niin se olisi sellainen tyyppi, kuitenkin varmaan sellainen tyyppi, että eka ne juttelee, että onpas mielenkiintoinen tyyppi. Tosiaan, että käytä sä oikeesti tollasia housuja, että mä haluan myös tollasia. Että on se niinku, se juttu, miksi mulla on yhdessä ja olla näin erilaisia, niin se on just, että niinku... Sitä ollaan niinku ehkä kasvettu ulos, mutta kuitenkin pysytty siinä samassa ringissä. Silloin niinku silloin tota niinku sit lähti miehiä ulos ja tuli miehiä sisälle, niin ei kuitenkaan ollut niin paljon valinnanvaraa, että olisi voinut ottaa kenet, tai siis et, jos haetaan niin metallibändi basisti, että se tarvii olla pitkätukkainen mies ja se tarvii olla tällaiset hampaat ja tällaiset kengät ja tota noin niin näin, niin kai se siitäkin johtuu, että me ollaan erilaisia, että se miksi tulee se niinku koitunut sellainen village people? Puolitoista vuotta rakennettu nyt tätä levyä tälleen pikkuhiljaa siitä osasin ja paikalle ja noin. Ne pieni, semmoinen mukava, hyvän tuulinen jännitys siitä, että mitähän siitä mahtaa tulla. Ja nyt tää mitä on tässä kuullut, niin tulee helvetin hyvä. Kyllä. Tukka lähtee päästä. No se lähtee muutenkin ilman levyäkin. En sanoa. Kyllä. No eiks just siinä? Kiitokset vaan teille. Kiitos. Tuli aika... Tommosia väliin mentiin vähän biiloonis vastauksessa, mutta te leikkaatte niitä, mitä te haluatte. Jaha, ja vielä olen kuvassa, hyvät kuulijat. Näillä ei ole mitään semmoista oikeastaan, minkä takia pitäis... kertoa, että ollaan levyä hyvää tekemässä jotakin. Tuskin erotaan ikinä, kunnes kuolema tulee ja korjaa. Sen niin kuin, sen äänen tuottamisessa loppuu.